Tervehdys. Nyt ollaan täällä. Elikkä moni sanoo, että tämä reitti pitää kerran elämässä käydä kokemassa. Ja mulla on ollut vähän kiireitä nyt viimeiset 54 vuotta ja nyt on tullut se hetki, kun pääsin tänne Hettapallakselle. Elikkä ollaan täällä Pallas Yllästunturin kansallispuistossa ja vähän retkeilemässä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. No niin, retki lähtenyt kivasti käyntiin. Tuolla pikkusen silloin tällöin aina jo Pyhäkeron kuve pilkahtaa täältä metsän siimeksestä ja, tai suojista, kun kattelee. Siellä on vähän jäännöslumia vielä rinteillä. Ja äskettäin kuvasin semmoista kivikasaa tuossa, niin minä vähän myöhemmin kerron niistä lisää, mutta jatketaan nyt matkaa. Tämähän on meidän vanhin kansallispuisto, ainakin osittain. Elikkä vuonna 1938 perustettiin tämä alkuperäinen puisto, elikkä Pallas-Ounas-Tunturin kansallispuisto. Ja sitten siitä, kun vähän aika kehittyi ja mentiin eteenpäin, niin vuonna 2005 tähän puistoon tuli mukaan Ylläs-Aakenus-Tunturit ja sen jälkeen tämän kansallispuiston koko tuplaantu taitaa tällä hetkellä olla 1034 kilometriä alaa tällä näin. Voi olla, että saattaa mennä vähän väärin, mutta on siellä nyt ainakin suunnilleen näin. Mutta tosiaan vanha puisto kyseessä ja hienoa, että saatiin tähän tämmöinen lisäosa nyt sitten ja näin. Äsken vähän mainitsinkin, että retki lähtenyt kivasti käyntiin ja otetaan pientä hörppytaukoa tässä. Niin jaksetaan puurtaa. Tästä on pari kilometriä tuohon Pyhäkeron autiotuvalle, niin tehdään siinä vähän lounasta ja jatketaan sitten keron päälle.
tauko pidetty ja matka jatkuu. Vielä ollaan täällä koivuvyöhykkeellä, mutta eiköhän tästä kohta ala maisemat avautumaan. Mahtavia nousuja. Nämä on oikeastaan sellaisia juttuja, että näihin ei kannata niinku murtua. Että sillä tavalla, että ajattelee, että voi hyvänen aika, mitä mäkiä ja kauheita nousuja, kuinka me jaksan tänne päälle. Näihin pitää asennoitua sille, että meet askel kerrallaan pikkuhiljaa nakertaen. Ja kohta sitä jo huomaa, että oot puolessa välissä nousua ja näin poispäin. Ja kyllä se aikanaan loppuu. Jaksetaan vaan pienillä askelilla mennä eteenpäin. Vaikka mä tiedän, että tästä reisusta tulee ihan mieletön maisemoiden ilotulitus ja sellainen tykitys, että saa nähdä miten tässä pysyy mukana, mutta tosi paljon tykkäsin itse tuosta ensimmäisestä kilometreistä, mitä tultiin sieltä mettää pitkin. Se oli sellaista niinku omanlaista maastoa ja maisemaa, mistä itse tykkään, mutta että tää tulee olemaan ihan huikea reitti. Pyhäjärvi, 646 metriä merenpinnan yläpuolella. Erikoinen järvi. Jätetään toi Pyhäjärvi tuohon vasemmalle puolelle. Ja tuommoiset jäännöslumikasat myös. Jee, nyt saa tuulettaa, haha. Mahtava juttu. Sammalaiset polut pääs huipulle. Laitetaan tuosta sen kunniaksi niin kivi tonne kasan päälle, vaan eipäs laitetakaan. Elikkä nyt tullaan näihin kivikasa-asioihin, mitä aikaisemmin tuossa sanoin, että kuvasin sitä yhtä kasaa siellä matkan alkuvaiheella. Ja nämähän on sellaisia juttuja, että kasat, mitä täällä päällä on, niin ne on todennäköisesti tai onkin rajapyykejä. Ja niitä suojaa muinaismuistolaki. Elikkä me ei saada mennä laittamaan kiveä
näiden kasojen päälle. Eikä sitten taas myöskään ottaa pois sieltä kiviä. Nämä on sellaisia muinaisia rajoja ollut täällä, että tässä on 1300-luvulla kulkenut hiippakuntien raja. Jossakin täällä, onko ollut sitten tämä pyyki vai mikä pyyki on sitten ollut, ja sitten toisen kautta niin Lapin raja 1754. Niin sen takia näihin ei saisi niin kuin mennä koskemaan, ei kasaamaan kiviä päälle, eikä ottamaan pois. No, nyt en rikkonut lakia. Mutta maisema on kyllä mahtava. Puotetaan hetkeksi aikaa reppuselästä ja ihmetellään maisemaa ja jatketaan sen jälkeen matkaa. Siellä jossain määränpää siintää. Joo, kyllähän se hyvin taas toimi. Taktiikka, että pienillä askeleilla sieltä se määränpää aina tulee eteen. Nyt se on jo huippu noin kaukana takana. No niin, sijoskurulla ja teltta pystyssä ja tuli vähän kiireellä laitettua, kun alkoi näyttämään sille, että se voisi vähän rippaista vettä, niin saatiin suoja nopeasti tuosta tehtyä ja käydään nyt tekemään vähän myöhäistä päivällistä. Se on varttiin vaille 8 ja kelloja.
Sehän on vähän niin kuin iltapala samalla. Huhhuh, oikein hyvä. Erinomaisen hyvä. Jonkun verran tuossa on tuota telttailijoita tässä ympärillä ja oli aika märkiä noin paikat tossa ja me tulin vähän tähän puron toiselle puolelle, tuossa vieressä on pari telttaa ihan ja tässä on joku pitänyt telttaa aikaisemminkin, niin ajattelin, että enköhän miekin tässä voi pitää. Hyvä, me käyn nyt tuota syömään ja katsotaan sitten mitä tapahtuu sen jälkeen. Nyt me pääsen tässä testaamaan sitten tätä mun kuppiviritystä ja siellä on tota nyt hyttysiä hirveän määrä ja sitten tota kuivattu jauhelihaa ja kuskusia ja vihreitä terveellisiä asioita ja pikkunäkärevoita ja vähän lihaliemikuutiota on murennellut sekaisin. Nyt heitetään nukkumatti hommat taas verkon takaa, eli hyvän yön toivotuksen. Pääsin kipasemaan taas tänne suojaa tota pienellä harhautusliikkeellä ja ei siinä mitään. Käydään nukkumaan ja jatketaan huomenna uusilla kujeilla. Huomiseen. Huomenta. Täällä olisi aamutoimet jo hyvässä vauhdissa ja hauduttelen puuroa tuossa vähäsen ja mietiskelen tulevaa päivää. Totta kai se pitää taas aloittaa hyvällä nestetankkauksella ja siitä päästäänkin heti nousemaan Siosvaaran kuvetta ylös. Ja eiköhän siellä niitä nousumetrejä taas tänäänkin tule. Yöllä sato vettä vähän. Semmonen terapeuttinen vesisade. Hyvin nukahti siihen ja näin. On koko päiväksi luvannut tämmöstä pilvipoutaa. Voi olla, että pikkusen saattaa rippasta vettä. Mut mä luulen, että on erittäin hyvä päivä tai erittäin hyvä sää lähtee niinku etenemään. Syö aamupalat ja otetaan vesitankkaukset purosta ja lähdetään hissunkissun jatkamaan matkaa kohti Pahakurua ja katsotaan sitten, että onko se Pahakuru vai Hannukuru, missä olisi seuraava yö sitten. Et sitä en ole ihan nyt sit vielä niinku miettinyt. Tuossa on tietysti päiväaikaa miettiä. Mietin vaan niinku sitä seuraavaa päivää, että jos kuinka pitkälle sitä sitten jatkan, niin se ehkä vähän vaikuttaa tuohon ensi yön paikkaan. Mutta kaikkihan ratkeaa sitten aikana. Hyvä.
No niin, se olisi toinen päivä saatu liikenteeseen ja tästähän se taas lähtee. Elikkä sama suunnitelma kuin eilettäänkin, että mennään pienillä askelilla ylöspäin, niin aina sieltä mäki kerrallaan, huippu kerrallaan, niin etappeja poimitaan pois. Reissun ensimmäiset porohavainnot. Nyt on niinku erinomaisen paska tilanne. Ei mulla ole niinku tässä vaiheessa mahdollisuus päästä mihinkään suojaan. Se vähän jyris tossa toisella puolella. Mut mun pitäisi päästä tonne, polku menee tonne ylös laelle. Ja ainoa. Niin. Pahakurun kohdalle. Sinne pitäisi yrittää päästä. Sinne on varmaan vielä joku
No, en mieti paljon on matkaa, mutta äsken oli tuossa viitta, että Hannukuru 7 vai 9 kilometriä. Et siitä voi ottaa nyt sitten muutaman kilometrin, pari kilometriä pois. Mutta katsotaan nyt miten tässä käy. Tuolta toi pilvini ja tulee suoraan minua kohti ja me yritän keritä mahdollisimman paljon täältä alas nyt sitten vaan. Tuossa oli pieni tauko tuossa sateessa, niin täytyy sanoa, että nyt jäi kyllä lounas tekemättä. Otin tuossa nopeat energiat ja juomataukoja. Taas homma menoksi. Eli edelleenkin minä juoksen tuon pilven kanssa kilpaa tuossa. Koko ajan niin kuin nyppylän perään, niin häviää tuonne sadepilven taakse. Että katsotaan miten mulle käy, mihinköhän suuntaan tämä reitti menee. Se kiemurtelee. Nyt minä onneksi pääsen jo tuonne alas, mutta että kyllähän minä tuohon pilven alle jään. Löytyi tällainen hyvä istumakivi, niin pidetään pikku tauko. Täytyy sanoa, että silloin kun 1910- ja 20-luvulla, 30-luvun alkupuolella, kun ne on näitä alueita täällä kartoittanut ja miettinyt, että voisiko tänne kansallispuistoa perustaa, niin täytyy sanoa, että hienoa työtä on kyllä niin kuin kartoittajat tehnyt siinä mielessä ja sitten, että on ollut ymmärrystä, että puhutaan kuitenkin 100 vuotta vanhoista asioista, niin että on ollut halukkuutta siinä maailman tilanteessa ja näin, niin ajatella tällaisiakin juttuja. Se, että kun eilettään sanon, että tämä ydinpuisto on tavallaan perustettu silloin vuonna 1938 ja sitten lisäosa ylläs Aakenustunturin suojelualueet niin 2005, niin tämä Pallas-Hetta-reitti on kuitenkin linjattu jo 1934, eli 4 vuotta ennen kuin kansallispuisto status tuli päällensä. Nyt näyttää sille, että tuo takana oleva pilvi menee tuolta ohi ja se ei kyllä haittaa nyt ollenkaan. Tuossa oli vähän sellaista sykkimistä äskettäin, niin vetäis vähän happea. Aika jännä Ei tuule yhtään. Ei minkään näköisiä ääniä. Rauhaksi saa mennä jo.
Joo, tosiaan luulinkin ihan väärin, että tässä pahakurussa olisi ollut kota, mutta tässä onkin autiotupa. Eihän se mitään, että mahtavasti paistaa nyt aurinko, me saa kuivateltua vähän vaatteita ja syötyy nyt sen lounaan ja näin poispäin. Jatketaan vielä tonne hannukuruun tästä sitten, mutta pidetään ihan reilu tauko tässä. Ja näin. No Johanna. Laitoin tähän kuivumaan tätä näin. Tää on niinku tältä nurjalta puolelta. Vyötärökuminauha. No eihän sillä nyt paljon. Tää ottaa varmaan pois kokonaan semmonen. Harmittaahan se. Kun luuli, että osti taas ihan semmosen laadukkaan kamppeen, mutta tota. No, aina näitä tappioita tulee välillä. No nyt se on tähän. Vedenhakupaikkani 400 metriä tosta näyttäisi kyltti ja toi melkein näyttää, että on niinku pyllymäki hommi. Johan oli melkoinen vedenhakupaikka. Pelkästään jo tää matka tänne ja toi vedenotto tosta mielettömästä purosta, niin oli niinku pieni retki. Voi vitsi mikä paikka. Mä oon vieläkin täällä Pahakurun autiotuvalla ja täytyy taas sanoa, että kyllä nämä meidän naiset ja äidit, ne on ihmeellisiä. Minä tulin tähän, niin tässä oli äiti ja 5 poikaa. Ja tota, sellainen tohina ja touhu päällä ja lähtivät jatkamaan matkaa. Ja siinä sitten, tota, oliko se toisiksi pieni, niin oli kovasti innostunut retkivideoista ja kysyi multakin, että teenkö me video tältä reissulta, ja minä, kyllä me teen. Ja sitten minä kysyin häneltä, että haluaisiko se ottaa pienen kuvauksen tuosta kurusta, mikä on tuossa alla. Ja minä annoin GoPron käteen ja hän kuvasi sen sitten. Että kiitos vaan assistentille paljon avusta ja ei muuta kuin kovasti terveisiä. Täytyy sanoa, että tää on hieno pätkä tosta Pahakurulta tonne Hannukurulle. Oikein hyvä. No niin, alkais ole Hannukurun leiri pystyssä ja
Pitää laittaa vielä loput tavarat tonne telttaan ja pitää lähteä vähän kattelemaan tuohon ympärille, mille täällä näyttää. Ja kello on. Eihän se oikeastaan vielä mitään. Se on kuin 5:30. Miten me ajattelin, että se on vaikka kuinka paljon. No, ei se tästä jatketaan. No niin, ilta edennyt siihen pisteeseen, että heräsin päiväunilta justiinsa. Nyt mä käyn tekemään vähän ruokaa ja ei mitään sen ihmeellisempää. Ja kerkisin äskettäin tuohon miesten vuorolle vielä, miesten saunan vuorolle sen verran, että pääsin siinä rauhassa käymään uimassa. Tosin saunaa en kerennyt enää, mutta että kävin uimassa ja vähän siinä huljuttelemassa, niin teki oikein hyvää. Ja sen jälkeen se oikeastaan vähän niin kuin uni tuli varkaan siinä, kun pääsi tuonne vähän pötköttelemään. Ja aika raukea olo siinä mielessä. Mutta tosiaan nyt vähän iltapalaa ja perusnuudelia, jauhelihaa ja vihreitä terveellisiä asioita ja ihan perussettiä, ei mitään ihmeellistä. Niin me käyn tässä kaikessa rauhassa nyt touhuamaan. Tähän alkaa aika kivasti tulee ihmisiä paikan päälle, niin ei viitsi tässä nyt häiritä siinä mielessä sitten muiden elämää. Jatketaan huomenna myö asioita ja ei muuta kuin huomiseen. Huomenta. Kolmanteen päivää. Päivä on saatu, aamu on saatu. Aamukahvia vaille valmiiksi, eli juoa kahvit ja lähdetään taittamaan taivalta. Tuossa olisi ensin suostunturi. Ja sen jälkeen tulee suoskuru. Katsotaan, olisiko siellä kenties sitten lounaan mittainen tauko. Sitten lähdetään nousemaan lumikerolle ja vuontiskerolle. Ja tässähän tätä kiipeämistä sitten taas tälle päivällekin on. Ja sieltä sitten laskeudutaan Montelin majalle ja todennäköisesti Nammalakurulle. Ja voi olla, että yöpaikka on siinä. Voi olla, että suunnitelmia tulee muutoksia, mutta lähdetään tuosta taas samalla suunnitelmalla kuin aikaisempinakin päivinä, että pienillä askelilla mäki kerrallaan. Siitä se hyvä tulee. Keli on taas vähän tällainen pilvinen, että voi olla, että vettä vähän satelee. Yöllä tuli vettä jonkun verran ja mutta mun mielestä ukkonen taisi pysyä kuitenkin poissa, että laitetaan tavarat kasaan ja lähdetään liikkeelle. Mikäs se on lähtee kolmanteen päivään linnunlaulun saattelemana. Tosiaan me olin yön siinä Hannukurun telttailualueella. Itse se autiotupa on vähän tänne syrjempää.
Mutta siinä teltta-alueella niin siinä on kyllä valtavasti kapasiteettia laitella telttoja pystyyn siellä. Elikkä hyvin oli paikkoja siellä tarjolla. Mutta ei se. Tästä se lähtee. Ukko on ihan intopinkeänä. Let's menti. On hienoa istahtaa ja pitää taukoa ja vetää keuhkoihin maailman puhtainta ilmaa. Niin ainakin mainostetaan. Ja pitää kai sitä sitten uskoa, kun ilmatieteen laitosten sivulla kun käy ja siellä on maininta, että ilman laatu on hyvä. Pääsin tänne suostunturin päälle ja en ollutkaan aikaisemmin tuollaista linnunpönttöä nähnyt missään. Siellä on joku jättänyt polttopuut valmiiksi. Mennään tuosta suoskurun kautta ja lähdetään kiipeämään tuonne lumikerolle. Vielä pihtasin niin sanottua lounastaukoa ja vetelin vaan vähän muita eväitä siinä. Ja nyt yritän rytmittää silleen tätä menemistä tässä ylämäissä, että me pidän viimeistään 45 minuutin välein taukoa ja siinä sitten tankkailen samalla. Edelleenkin mennään pienin askelin.
nyt on taas se hetki, kun nyt saa tuulettaa, nyt saa tuulettaa. Lumikeron huippu. Oho, tuntui kyllä tuolta, kun lähti liikenteeseen sieltä Hannukurusta ja alkoi näkemään tätä tuossa päivän mittaan eessä, niin kyllä sit kieltämättä välin tuli tunne, että voi vitsi, on aika iso mörkö siinä eessä. Mutta niin se taas pienillä askelilla tuli sieltä ja hitaasti kiiruhtain. Oikeastaan nyt niin kuin tuossa oppinut vähän tauottomaan ja rytmittämään pakostakin. Mutta kuitenkin mun täytyy kyllä sanoa, että tuli odotettua helpommin. No, tätä ei varmaan olisi pitänyt sanoa, mutta sellainen tunne vaan oli. Käydään no, taustamaisemathan me ollaan vissiin jo nähty, mutta katsotaan vähän tästä näin, pyöräytellään maisemia ja jatketaan sitten matka. Meinas käydä pikkuinen työtapaturma tuossa, kun pidin vähän huipulla taukoa ja huomasin, että mulla olikin läpän alla suklaalevy. Onneksi huomasin, ennen kuin oli koko levy ihan sulanut. Piti alkaa heti pikkusen tekemään niin sanottuja pelastustoimenpiteitä sen suhteen. Käydään tuolla lumikurun pohjalla ja sen jälkeen päästään nousemaan vuontiskeron päälle. Hyvä, istun tässä poroaidan kohdalla ja tulin tuosta aidasta läpi toiselle puolelle. Tämän kansallispuiston alueellahan toimii 4 poropaliskuntaa ja tämä on tärkeää aluetta poron hoidon kannalta ja tärkeät laidun alueet ja sitten vasomisalueet. Ja muutenkin, jos täällä nyt sitten oikeasti niinku törmäät poroihin, niin ei niitä hirveän paljon kannata juoksettaa. Ne on täällä luontaisessa ympäristössä ja yrittää täällä selviytyä ja näin poispäin. Eilettäin oli niitä porohavaintoja. Tänään en ole nähnyt vielä ainuttakaan poroa, mutta luulen, että tässä vielä nyt porojakin nähdään.
No niin, käydään täällä Montelin majalla nyt vähän tämä myöhäistä lounasta. Mut niinhän se on, että parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Oho, oli kyllä tähän asti tosi hieno päivä. Tuosta on nyt Nammalakuru, niin näyttäisi olevan kilometrin verran matkaa. Ja nyt mun pitää sitten miettiä tässä kaikessa rauhassa, kun on syönyt, että onko mulla paukkuja lähteä vielä Rihmakuruun. Mun pitää tarkistaa, että paljon sinne on vielä matkaa. Että onko sinne paukkuja lähteä vai pitääkö jäädä tuohon Nammalakuruun yöksi. Oli se ratkaisu mikä tahansa, niin uskon, että se on hyvä ratkaisu. Siellä näkyy Nammalakuru. Taukopaikka. Joo, me päätin jatkaa siitä Nammalakurulta vielä sinne Rihmakurulle ja ollaan siinä sitten yötä ja jatketaan siitä touhuja aamulla. Nyt en tiedä yhtä, että minkälaisia telttapaikkoja siinä on ja onko niitä minkä verran. Mutta sehän selviää, kun kipasee paikan päälle. Tästä on semmoinen varmaan 2,5–3 kilometriä siihen. No niin, Rihmakuru saavuttu ja nyt pitäisi löytää telttapaikka. Meinaisi olla vähän haasteellinen telttapaikka tuohon kivien päälle laittaa. Saa nähdä, osuuko justiinsa kivi lonkan päälle. No, ei se haittaa, mulla on totta kai tupla-alustat, niin luotan, että siinä on oikein hyvä. Tässä kurun reunalla saa nähdä, onko niinku hyvä vai huono ratkaisu. Tässä nyt on tosiaan vähän myräkkää luvassa ja no, se taas jää nähtäväksi. Ollut vähän sykkimistä nyt. Tää on ihan kiva paikka, mutta vähän haasteellinen löytää sellaista kohtaa, mihin teltta kiila uppoaisi. Se tuotti vähän haastetta tossa.
Mä luulen, että mä lähden nyt laittelemaan noin makuukset tuolle telttaan ja en tiedä mitä sitten, kello on 7. Oli tosi hyvä ratkaisu kyllä lähteä vielä, voiko mennä vähän, joku nyt hikotella. Oli tosi hyvä lähteä kyllä tekemään nämä pari 3 kilometriä vielä tässä pois ja vaikkakin telttapaikka on mikä on ja nyt pitää oikeastaan lähteä katsoa juomapaikka. Hitsi kun tuli otettu nuo kengät pois jalasta. No, eihän se ole kun laittaa kengät jalkaan. Hyvä. Olisiko se tää retkipäivä pikkuhiljaa tässä ja mä ajattelin vielä lämmitellä, keitellä, pyöritellä puuron itselleni tuohon iltapalaksi ja sittenhän sitä saisi käydä nukkumaan. Jatketaan huomenna seikkailua. Nyt ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Neljäs retkipäivä alkaa. Näyttäisi olevan hieno päivä retkeilylle. Kello on nyt 5:10. Heräilin tuossa vartin yli 4 ja mulla on nyt teltta pakattuna ja sillä aikaa aamupuuro sai hautua tuossa noin kun purin telttaa ja nyt onkin oikeastaan aika hyvässä mallissa homma. Vaikka ollaankin tälleen retkiolosuhteessa, niin mikähän ei voita niinku haudutettua puuroa. Sellainen jäi eilettään kertomatta, että kun kulin tuolla suostunturin päällä ja siellä tuli sitten retkeilijöitä vastaan, niin moni oli tavannut siellä kesyn ketun. Se on oikeastaan vähän harmi, kun mielellään se olisi näkevän täällä näin ennemminkin kulkevan naalinapaketun kuin kettu punaketun. Mutta siellä on tosiaan aika sellainen kesykettu, joka ruinaa ruokaa, niin jokainen miettii sitten, että alkaako sille ketulle evästä antamaan. Alkaa aamuaurinko nousee tuolta mun selän takaa. Pikkuhiljaa rupeaa valaisemaan noita rihmavaaroja tosta.
täällä sitä mennään. Pääsin 5.30 liikkeelle ja tähän aamun aurinkoon. Tämä on ilmeisesti semmonen 8-10 kilometriä Pallakselle. Mut sitten tunnetusti niin se voi olla pari kilometriä päälle, niin varaudutaan semmoiseen taipaleeseen. Ilmeisesti aika paljon nousua, mutta mehän tiedetään jo, miten ne nousut selätetään. Pienin askelin. Tämmöisessä vaeltamisessa on aika monia puolia ja asioita, mitä ihminen voi saada ja kokea. Elikkä varmaan niinku monta ihmistä kiehtoo sellainen uusi asia, uudet kohteet, uudet maisemat, uudet paikat. Varmaan monia kiehtoo itse se matka siellä reitin päällä. Ja monelle se voi olla myös semmoinen suoritus siihen, että pystyy vähän kokeilemaan omia rajoja, oppimaan retkellä uusia asioita. Sitten varmaan tulee tämmöinen ihan niin kuin henkinen puoli kanssa. Siinä mielessä, että kun täällä kävelee, niin saa olla aika paljon niin kuin omissa ajatuksissa. Ja se on kyllä niin kuin, ainakin niin kuin omalle päälle niin tosi terapeuttista tekemistä. Saa niin kuin mennä ja ajatella ihan vaikka mitä. Nyt kun istun tässä kivellä ja katselen tätä maisemaa ja mietin niitä kaikkia ihmisiä, ketkä kannusti minua lähtemään tänne näin, nimenomaan niille sanoilla, että mene nyt ihmeessä käymään, kun vielä pystyt ja voit. Niin kiitos kaikille siitä kannustuksesta. Sitten voisi ajatella myös silleen, että siellä oli kuitenkin niissä kannusteissa mukana myös sellaisia ihmisiä, ketkä ei todennäköisesti enää itse pysty tulemaan tänne ja näkemään ja kävelemään tätä reittiä läpi. Ja sitten minä tiedän, että siellä teissä tilaajissa on paljon ihmisiä, ketkä seuraa näitä mun retkiä just nimenomaan sillä ajatuksella, että kun ei itse pysty kulkemaan. Että olkoon tää reissu nyt semmonen reissu, että tää on sitten vähän niinku reissu mun silmin kaikille niille, jotka ei pysty välttämättä omin jaloin tänne enää tulemaan. Tässä vaiheessa tietenkin terveiset kaikille mun rakkaille läheisille, ketkä on siinä tilanteessa, että ei pääse tänne näin. Mutta tällainen tästä retkestä alkaa muotoutumaan niin kuin meikäläisen silmiin ja toivottavasti tämä reissu niin kuin
avaisi jollakin tavalla tätä paikkaa. Mutta mullahan on matkaa vielä jäljellä vaikka kuinka paljon. Pidetään pikku hörppytaukoja ja sen jälkeen jatketaan. Hyvä. Nyt on pikkusen pienempää nousua, niin voi ajatella tälleen leikkisesti, että tämä on niin sellainen palauttava vaihe ennen taas seuraavaa rypistystä. Mennään käväset tuolla taivaskerron päällä. Käydään katsomaan, mille siellä näyttää. Onko taas se hetki, kun nyt saa tuulettaa, nyt saa tuulettaa, ha-ha, ho-ho. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Huhu. Taivas kerran. Täältä näkyy niin kuin joka suunta. Ihan mieletön keli. Ei tuule yhtään. Ei siis yhtään. Ja tää oli se syy mun aikaiseen starttiin. Kello on nyt 8. Ja jos mä olisin nukkunut sinne 9 ja lähtö olisi venynyt sinne 11-12, niin täällä olisi voinut olla semmoinen tilanne, että sataa vettä ja tämä maisema olisi ollut ummessa. Elikkä sillä aikaisella startilla halusin niin kuin mahdollistaa tän näin. Aikainen lintu madon nappaa. Ilmeisesti tämä reitti kiertäisi myös tuolta toisen kautta, mutta minä teen sen nyt pistona, meidän takas sille reitille, niin sitten se tulee ainakin tehtyä silleen, niin kuin se asianmukaisesti kuuluu tehdä. No niin, nämä on nyt niitä tilanteita, mitä aikaisemmin puhuin tuolla, että törmätään tällaiseen porolaumaan, niin koitetaan mennä ihan hissukseen siitä ohi. Häiritsemättä
kovinkaan paljon. No niinhän siinä kävi, että sateenhan se teki. Mutta mitäs se pieni kesäsade haittaa? Voi olla, että se on aika ehkä jopa vaarallinenkin paikka tuo taivaskero mennä sateella liukkaalle kiville sinne, mutta en osaa nyt sanoa, kun en ole sateella siellä koskaan käynyt. Hei, nyt on aika päättää tää video. Kiitos, että olit mukana taas retkellä ja terveisiä kaikille mahtaville ihmisille, ketä tapasin tuolla retken aikana. Ja täytyy sanoa, että retkeilijät on ihmeellisiä ihmisiä, eli toisin sanoen upeita ihmisiä. Nyt sanotaan taas, että pysyhän kanavalla mukana, katsotaan minkälaisia retkiä on vielä tälle kesällekin tulossa. Ja nyt ei muuta kuin näihin kuviin ja sateisiin tunnelmiin. Moi moi!